No niin, mun rakkaat murmelini veli. Koska tää on aiheuttanut sen verran hauskaa debattia, niin tuo. Tosiaan mä yritin selittää tämän vehkeen sumuvaloista ja mikä niissä on vikana. Eli, tosta käynnistyy sumuvalot. Siinä on nyt teippi päällä, ettei sitä saa päällä. Tässä tapauksessa tarkalleen ottaen takasumuvalot edessä ei ole. Sumalta valot tästä päälle ja pitkät, sinne syttyy indikaattori, joten just saatatte nähdä. Niin joo, se toimii normaalisti. Mikäli mä painan tota kerran, tota sumuvalokatkaisijaa ja yritän sen jälkeen laittaa pitkät päälle, mulle ei syty pitkät sen jälkeen. Vaikka mä sammut kääntäisin uudelleen, tosta tuolta kuuluu joku etäinen releen naksaus, niin silti mulle ei syty pitkät. Menee pitkään aikana, kun pitkät syttyy. Joo. Ja mitä mä olen nyt tässä tehnyt on se, että mä voin sanoa. Ongelma on se, että tässä on sitten myöskin se, että se takasumuvalot ei käynnisty. Mutta tässä autossa on myöskin se, että tuo. Tässä on mystinen katkaisija. Siihen tulee valo ja siihen ei tule valoa. Mä en tiedä, mitä se tekee. Mä en ole nähnyt, että mitään tekisi yhtään mitään. Mutta siinä on mystinen katkaisija, mikä ei tee yhtään mitään. Mä en tiedä, miksi se on siinä ja niin edelleen. Tuossa on toinen mystinen katkaisija, mistä mä en tiedä yhtään mitään, mitä sekään tekee. Ihan sama, mitä näitä painelee. Takasumuvalot ei syty, eikä se auta asiaa yhtään mitenkään. Mä en tiedä, mitä se tekee. Tästäkään en tiedä, mitä se tekee. Eli siis painoin mä nappia tai ei, niin tämä sumuvalo ei syty. Ei missään nimessäkään, mutta mut lakkaa tosiaan edestä toimimasta pitkät. Myöskin lisäpitkät eivät toimi. Myöskään tämä toi sumari ei syty. Ja edelleen sama juttu, jos mä yritän käynnistää, tänne ei tapahdu mitään, mutta edestä lakkaa toimimasta auton omat pitkät. Ja kuten mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin myöskin mun lisäpitkäni lakkas toimimasta, vaikka ne on periaatteessa oma järjestelmässä. Miten, miksi, en mä tiedä. Kaikki nämä sulakkeet, mitä täällä näette, kaikki pistokkeet, kaikki, niin kaikki nämä toimii. Kaikki on ehjää ja kaikkiin tulee virta, mutta silti takasumuvalot ei toimi, eikä myöskään muuten sisävalokkaa toimi. Ja muuten niinkin yksinkertainen asiakin, niin polttimot on kaikki ehjät. Kyllä. Ja virta lähtee jokaisen suuntaan, mutta sitten palataan vielä tämän konehuoneen puolella. Toi on ehjä ja noi on ehjät. Ei nää kuulu mitenkään siihen asiaan, mutta hei, ne on ehjät. Ehjä, tarkastettu, ehjä, tarkastettu, ehjä, tarkastettu, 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 ehjä, toi kyllä sun erikoisempi, ehjä, no te ymmärrätte yskä. Eli tässä on kaikki ehjä, kaikki toimii, mittarat ja kaikki mukaan. Tähän tulee lisävaloja, johdot, mitkä nyt on vaan tällä ei pistetty kiinni. Tuosta poikkastui joku johto, mikä mä en tiedä mikä se on, mutta sitten me tullaan tänne. Mä otaksun, että tämä härveli on lisävalojen rele. Tästä otetaan maa etujohdolle, joka myöskin lähtee täältä, joka myöskin menee omaan johtosarjaan. Ja sitten tuolta tulee joku tämmönen mysteerijohto, joka lähtee lisävaloille, mikä osoittaa sen, että tämä ei ole tuo lisävalojen toi rele, vaan se olisi tämä mysteerirele täällä. Mutta sitten on semmoinen toinen juttu, että täältä lähtee tämmöinen erikoinen nippu, kaikkien johtoja, mitkä lähtee myöskin tuonnepäin, jossa myöskin on sulake, jotka tulevat tänne. Josta ja mä en tiedä, se on toinenkin sulake vielä tuolla pohjalla, se on kaksi sulake peräkkäin, mistä mä en periaatteessa tiedä, mitä ne tekee. Sitten tästä lähtee ja tullaan toiseen mysteerisulakkeeseen, joka on tässä vaan tällä ei pistetty. Tästä lähtee johtoja, josta yksi menee ilmeisestikin jonnekin tohon ottaa maata, koska miksei. Kaksi johtoa lähtee tästä tonne sisälle, koska miksei. Mut joo, jos te luulitte, että tämä, okei siis, kun mä luulin alunperin, että tää on niin kuin toi lisäpitkiä, mut se ei ole, vaan se lähtee tätä itse tehtyä johtosarjaa pitkin jonnekin. Ja tän menee aika nippujohtoa, muistakaa se.
Tässä on tämmönen ihme viritysosto, mä en tiedä yhtään mitä nämä kaikki tekee. Ne menee tonne etuvalolle, lisäpitkistä ja lyhkäisistä varastetaan johto jonnekin, mistä mä en tiedä mihin ne menee. Ja tosiaan sieltä menee johtosarja tähän releelle, mikä mä en tiedä mitä se tekee. Tuohon releelle, mistä mä en tiedä mitä se tekee. Mut sit tullaan tänne, niin tästä lähtee tämmönen. Ja ottaa huomioon, että on siis aivan täynnä johtoa. Mutta kun me tullaan tänne, niin täällä, niin tätä mä en saa tästä mistään auki, niin täällä ei olekaan enää sitten kuin kaksi johtoa. Ne menee tässä matkalla jonnekin, mistä mä en tiedä mihin ne menee. Sitten täällä on taas joku mysteeri toi rele. Tämäkään, en mä tiedä onko tää auton alkuperä, mutta jos oikein tarkistaa, että onko tää niinku, koska tää näyttää siltä, että tää on niinku jälkiasennettu ja tää menee kans tonne sisälle jonnekin. Miksi? Mä en tiedä. Mut mä en niinku tiedä, mikä on tämä. Tosiaan tämä rele. Mikä on tämä johtosarja, mikä on täynnä johtoa? Mitä tekee tämä rele tässä, joka on jälkeenpäin asennettu? Mä en tiedä mitä. Tämä rele tekee tässä, mikä jälkeenpäin asennettu. Mä en tiedä, mitä toi rele tekee, mikä jälkeenpäin asennettu. Mä en tiedä, mitä noi kaksi johtoa tekee, mitkä lähtee tonne. Mitkä todennäköisesti on siinä katkaisessa ja konsolissa. Mä en tiedä, mitä toi rele tekee, mihin noi johdot menee. Mä en tiedä, mikä tää johto helvetti on. Minkä takia toi yhden johdon perässä on kaksi sulaketta? No idea. Mihin tästä häviää yhtäkkiä kaikki ne johdot? Miksi täällä on tämmönen viritys? Miksi on ryöstetty heräte lyhkäsistä ja pitkistä? Ja miksi, kun mä laitan takasumun valot päälle, niin minkä takia näihin lakkaa tulemasta virta ja näihin lakkaa tulemasta virta? Mutta kun mä odotan hetken aikaa pelleille päälle, pois, päälle, pois, päälle, pois, niin sit mä saan nämä toimimaan, mutta nyt tää on lakannut toimimasta vallan. Tietenkin jo vähän fiksumpi sanoisi, että pistä matusvara OPD-lukija kiinni. OPD-lukija on laitteessa. Pistää laite käymään. Okei. ABS:n valo sekos juuri äskettäin. Rupas vilkkumaan. Joo, hyvä. Käsijarvalo on päällä. OPD-lukijaan ei tule mitään. Se on pistokkeessa, se on oikein päin. Okei, selvä. Noniin, hyvä. Sammutetaan auto. Otetaan OPD-lukija pois pistokkeestaan. Heitetään OPD-lukija pois. Käynnistetään Toyota uudelleen. Simpsala pimppi. ABS ja valo sammui. Kaikki toimii auton mukaan taas aivan loistavasti, mutta tähän ei tule mitään. Voi tietenkin olla, että tämä ei pysty lukemaan tämän vuoden autoa. Tämän pitäisi pystyä lukemaan, koska tämä on OPD, kakkonen OPD ja niin edelleen. Niin edelleen. Odota! OPD ja niin edelleen. Tämän pitäisi pystyä lukemaan. Mutta jostain syystä se ei lue. Ja jostain syystä se ei tule virtaa. Ja jostain syystä sinne ei tule yhtään mitään. Sinnekään. Jos mä pistän sinne kiinni, niin mulla syttyy apsien valo. Syystä X. En tiedä miksi. Mutta joo, eli niille kenelle tuli mieleen, että pistäpäs vika lukijani ja katso sen kanssa, niin minä pistin. Ei tee minua yhtään viisaammaksi. Joten tämän takia mä en ole koskemassa siihen kauheankaan herkästi. Juuri, koska mä en tiedä, mitä täällä tapahtuu. Miksi se tekee näin? Mutta mä olen ollut Matusvare, tää on ollut V-Logi, tää on ollut Toyota. Tullaan näkemään tulevissa videoissa. Se on moro!